Okei. Eli meitä on jonkun verran tässä linjoilla ja kello käy, niin muut saa tulla sitten lennosta mukaan. Eli aloitetaan tämä Kokkolan meriklusterihankkeen ensimmäinen työpaja. Ja mä tässä muistin vuoksi niille, jotka oli seminaarissa, niin näki tämän kuvan. Eli me ollaan tuommoisen portteriteorian päälle ruvettu rakentamaan näitä kontakteja ja sinne tulee koko ajan sitten firmoja, joiden kanssa on jo keskusteltu, että haluavatko olla alustavasti mukana. Ja todettu, että me joudutaan jo tästä nyt varmaan sitten A3 tekee seuraavaksi. Että ihan kivasti on mielenkiintoa ollut ja saadaan sitten tämä himmeli sille mallille, että tästä alkaa tavallaan niitä tehoja lähtee sitten ulos. Mutta tämän päivän ohjelma on semmoinen, että me ollaan saatu tosiaan Tapio Karvonen tuolta Business Turusta. Häntä voisi tituleerata meriklusterin guruksi. Hän saa sitten itsensä esitellä ja kertoa historian. Mutta meidän kosketuspinta on semmoinen, että mä aloitin vihreän siirtymän merialaopinnot ja Tapsa piti ensimmäisen luennon silloin, oliko se tammi-helmikuussa. Ja sen jälkeen musta tuli klusterimies ja mä ajattelin, että jos joku sitä hyvää sanomaa meille haluaa kertoa täällä meidän rannikolla, niin se on Tapio ja sen takia me nyt tässä ollaan. Ja tämä on semmoinen hyvin vapaamuotoinen tilaisuus ja mä mietin kysymys- ja vastausosioon myös, että yleensä on ajateltu, että se on joku 15-minuuttinen, mutta Tapiolla ei ole mihinkään kiire, niin me tämä yhteiskehittämisen osio voidaan tavallaan miksata niin, että kysellään Tapsalta, että miten meidän kannattaa tehdä ja mikä hänen näkemys on siitä, että me saadaan tämä homma täällä niin hyvin alulle. Ja tosiaan sitten muutama sana tästä hankkeesta, eli tämä on semmoinen 1,5-vuotinen hanke ja Keski-Suomen ELY rahoittaa meitä niin suurimman osan, sitten Kokkolan kaupunki ja Jyväskylän yliopisto. Eli täältä yliopistokeskukselta Kokkolasta tulee tämä lähetys ja tämä on Jyväskylän yliopisto, Oulun yliopisto ja Vaasan yliopisto yhteinen paikka. Ja meidän hankkeessa on 3 ihmistä, eli kaikki osa-aikaisia. Mä teen 70% tässä. Juha on ICT-asiantuntija 30% ja sitten Aino on meidän viestinnästä vastaava 30%. Eli hyvin pienellä budjetilla pyritään tekemään tässä nyt vaikuttavuutta ja tehokkuutta. Ja tosiaan tänään on työpaja 1 ja Tapsa pitää siitä ja meillä on 1,5 tuntia aikaa. Ja sitten heitin vaan tuosta hatusta, että mikä minua kiinnostaa, niin minua kiinnostaa se, että mikä on perusteet tämmöiselle meriklusteritoiminnalle. Mitä se tarkoittaa, miksi semmoinen kannattaa perustaa ja mitä hyötyä me siitä saadaan yrityksille ja aluetalouteen ja myös turvallisuuteen. Ja tuossa on tosiaan tuo meidän hankkeen käynnissäoloaika. Ja sitten tulevaisuuteen vielä sen verran, että me joka kuukausi järjestetään tämmöinen teeman mukainen isompi työpaja ja kakkostyöpaja on sitten tuossa 18.11. ja meillä on Olli-Matti Airiola tällä hetkellä Fimpec-yrityksestä. Hän istuu tuolla yleisössä ja hän on ollut puuhaamassa tätä KIP-aluetta tänne Kokkolaan. Ja me halutaan sitten, että hän kertoo meille alustatalouden perusteet ja liiketoimintaekosysteemistä toimimista, koska me halutaan nimenomaan kiinnittyä siihen ekosysteemiin. Ja siellä on sitten tämmöisiä tosi kuumia aiheita ja toivotaan, että Olli-Matti kertoo meille sen case KIP-alueen sitten, että mistä se lähti, mikä toimintalogiikka siinä oli, miten se pelittää nykyään ja mitkä on tulevaisuuden näkymät. Ja sitten päästään tavallaan benchmarkkaamaan sitä ja kiinnittymään siihen ja tulemaan tutuksi asiakkaassa. Ja sitten meillä on kansainvälinen workshop 3, eli mennään joulukuuhun ja tämä Nils Valtre Kongsberg Discovery Norjasta tulee tänne, joka oli meidän avajaisseminaarissa. Ja nyt me pistetään luuppia pienemmälle, eli meillä on satamaturvallisuus ja väyläturvallisuus. Sen monitorointi ja sitten mitä se tuo bisnestä alueelle ja miten sitä voidaan käyttää sitä turvallisuuselementtinä. Eli se on nimetty Case Kokkolan sataman merialue ja pääväylä. Eikö se ollut 14-metrinen? Anssilta kysymys. 14,2, jos nyt hivistellään. Okei, no se on vielä parempi, ei tullut liioiteltua. Aina, ne on ratkaisevia 10 senttejä, silti se on tonneissa todella paljon. Se on juuri näin. Ja panin tuohon sataman merialue, että ei ole tarkoitus tulla kehittämään teidän sisäisiä systeemejä, vaan sitten kun kivi heitetään sinne meren puolelle, niin siitä.
Eli meillä on teemana sitten vedenalaiset toiminnot ja sitten konkreettisia esimerkkejä siitä, mitä se sensoridata tuottaa. Ja sitten se, kun me saadaan paljon sensoridataa pilveen, niin mitkä on se kaksoiskäyttömahdollisuudet. Ja sitten tässä tulee heti tämä vedenalainen valvonta. Ja sieltä liiketoimintamahdollisuudet pienille ja keskisuurille yrityksille. Eli tämmöistä on tulossa sen jälkeen, kun me tänään vähän yritetään ymmärtää, että mikä ihme se meriklusteri on. Tuolla jo Tapsan kalvoja, niin mä en enää mene niihin. Niin Tapio, ole hyvä. Areena on sinun. Kiitoksia ja huomenta kaikille ja terveisiä Turusta. Mukava, kun Seppo kutsuit mut tähän puhumaan. Mieleen tätä meriklusterin sanomaa kautta että mitä sillä oikein tarkoitetaan. Niin mä otan tästä oman esitykseni jakoon ja sitten vielä tuohon esitystilaan. Noin, nyt pitäisi näkyä sinne hyvin. Eli tosiaan tämän päivän otsikkona Seppo mua pyysi kertomaan meriklusterista ja sitten vähän myöskin peilaamaan sitä, että miten sinne Keski-Pohjanmaalle Kokkolan seudulle, niin minkälaista vaikuttavuutta ja miten sitä voisi siellä paikallisesti lähteä kehittämään. Tosiaan itse toimin asiakkuusvastaavana Business Turku Oy:ssä. Business Turku on tuo Turun kaupungin ja Turun seudun alueen kehitysyhtiö. Meillä Turun kaupunki on meidän pääomistaja ja sitten tässä 10 kuntaa ympäristössä on osaomistajina mukana. Ja me tehdään täällä tämän alueen kehittämisen edestä töitä ennen muuta PK-yritysten toimintaedellytysten kasvattamiseksi, mutta ehdottomasti sitten myöskin näiden meidän strategisten kumppaneiden kanssa. Ja tosiaan tuosta vähän taustaa, että mä olen täällä meillä erikoistunut tähän meriklusteritoimintaan ylipäätänsä. Tietysti meriteollisuus erittäin tärkeänä täällä Meyer Turun telakan kautta ja sen koko verkosto niin on tietysti erittäin suuri tekijä Turun seudulla ja sen vaikutukset ulottuu ympäri maata. Sitten meillä on tietenkin tärkeänä nämä meriliikenneyhteydet ennen muuta Turun ja Naantalin satamista tuonne Ruotsin puolelle ja tietysti myöskin muualle. Ja mun tehtävä on täällä tosiaan niin edistää ekosysteemiä, verkostoitumista ja sitten sidosryhmäyhteistyötä myöskin sitten muihin toimijoihin niin alueellisesti kuin valtakunnallisesti ja mielellään myöskin eri alueisiin ympäri maata. Ja taustasta vielä tähän, miten tämä meriklusteri-asia on mulle tullut niin kuin erikoistumiseksi, niin nyt olen toiminut 2,5 vuotta Business Turussa, mutta sitä aikaisemmin yli 20 vuotta Turun yliopistossa. Siellä oli tämä Braha-keskuksen ja siellä tänne Merenkulkualan koulutus- ja tutkimuskeskusyksikkö, niin siihen asti, kunnes se yksikkö tuossa 2023 keväällä lakkautettiin, niin sen jälkeen siirryin Business Turkuun, mutta sen reilun 20 vuoden yliopistouran aikana, niin silloin mun oikeastaan päätutkimuskohteena oli nimenomaan tämä Suomen meriklusteri ja sen rakenne, taloudelliset vaikutukset, yhteiskunnalliset vaikutukset, mutta myöskin sitten tein lukuisia muita tutkimushankkeita, kehittämishankkeita sekä meriteollisuuden että varustamoelinkeinon ja satamatoimintojen parissa hyvin laajasti. Eli koko tämä kenttä on kyllä mulle siltä ajalta erittäin tuttu ja totta kai vaikka nykyään en varsinaisesti tutkimustyötä tee, niin seuraa hyvin tiivisti koko alan kehitystä, vaikka pääpaino onkin tässä oman alueen ja ennen muuta tuon meriteollisuuden parissa. Siitä tuossa vähän myöhemmin sen näkymistä ja tilanteesta niin lisää. Mutta tämän aamun alustuksen niin sisältönä mä aloitan sillä, mä vähän kertaan taikka kerron tuosta klusterin käsitteestä ylipäätään, että mitä sillä tarkoitetaan. Sitten tätä Suomen meriklusterin rakennetta, taloudellista merkitystä, sitten toimintaympäristön muutoksia, eli miten tilanne tässä ympärillä on muuttunut viime vuosien aikana ja mitä on tulossa. Ja sitten myöskin tuossa vähän tavallaan pohjustukseksi sille keskustelulle, mikä tämän mun alustuksen jälkeen käydään, että miten sitten siellä Kokkolan seudulla eteenpäin tästä.
ihan klusterin käsitteestä, niin Michael Porter on sellainen ehkä klusteritutkimuksen ja tieteen puolelta niin guru. Mitä ne klusterilla tarkoitetaan, niin ne on siis jollakin alalla toimivien, toisella kytköksiä olevien yritysten ja organisaatioiden maantieteellisiä keskittymiä. Eli tässä on keskeisiä asioita, mitä klusterille on. Että on jokin sijainti, mikä on niin kuin yhdistävä tekijä. Että on alueellinen keskittymä, mutta se, että kuinka iso tämä alue sitten on, niin se vaihtelee tosi paljon. Eli se voi olla hyvinkin paikallinen, sitten voi olla tietysti ihan valtakunnallinen, mutta myöskin sitä suurempi. Eli se riippuu hyvin paljon toimialasta ja siitä toiminnasta. Ja sitten myöskin tämmöisen niin kuin laajemman klusterikokonaisuuden sisällä niin voi olla hyvinkin alueellisia klustereita. Tältä pohjalta, jos ajattelee sitä Kokkolan seutua, niin siinä on tämä alueellinen klusteri, joka sitten taas kytkeytyy valtakunnalliseen klusteriin, koko mitä kaikkea merellistä toimintaa Suomessa on, ja sitten taas voi olla hyvinkin yhteyksiä myöskin kansainvälisesti. Toinen keskeinen asia on tämä toimialakeskeisyys, eli klusterissa toimivat on joko saman tai lähekkäisten alojen yrityksiä ja organisaatioita, ja sitten tietysti nämä samat yritykset ja organisaatiot voi toimia myöskin useammassa eri klusterissa, jos ne toimii useammalla eri toimialalla. Niin kuin tässä meriklusterinkin parissa on paljon yrityksiä, jotka toimii, niin kuin on sekä sitä maapuolen toimintaa että merellistä toimintaa, että kaikki ei ole pelkästään meripuolella. Sitten taas on yrityksiä, joilla se on ihan 100% pelkästään merisegmentin toimintaa. Kilpailu ja yhteistyö liittyy klusteriin, että siellä samassa klusterissa niin on myöskin kilpailevia yrityksiä, mutta jotka voi sitten taas hyötyä siitä, että heitä on useampikin siinä samalla alueella. Ja se on mielestäni yksi tärkeä tekijä myöskin, kun tätä klusteria hahmottaa, niin se, että valtava määrä toimijoita, jos puhutaan vaikka koko Suomen meriklusterista, mutta ei se tarkoita tietenkään sitä, että ne kaikki olisi jotenkin suoraan toistensa kanssa tekemisissä, mutta ne on tavalla tai toisella sidoksissa, eli se koko sen klusterin niin kuin toiminta kautta kehitys, niin tavalla tai toisella vaikuttaa vähän kaikkiin. Ja sitten tämmöisiä tärkeitä huomioita ihan niin kuin toimialan luokituksesta ja muusta, niin se, että klusterit ei koostu mitenkään jonkun yhden tilastollisen toimialan luokan toimijoista, että se on sellainen, mikä tuossa silloin kun ollaan tehty noita klusteritutkimuksia, on ollut iso haaste, että löytää ne yritykset, jotka tähän klusteriin kuuluu, kun ei voi katsoa pelkästään toimialaluokan mukaan. Ja tästä tuosta vähän myöhemmin lisää. Ja sitten toinen tärkeä havainto on myöskin se, että ne ei koostu pelkästään yrityksistä, vaan siellä on sitten mukana muita organisaatiotyyppejä, vaikka ne tämmöisiä viranomaistoimintoja, koulutusta, tutkimusta, yhteiskunnalla tai niin seudullista kehittämistä ja niin edelleen. No nykyään on tullut aika paljon mä ehkä sanoisin vähän kuin muotisanakin tänne ekosysteemit. Ja sitten tulee tällainen siitä, että miten nämä ekosysteemit sitten erottuu klustereista. Ja menee tietysti aika usein aika sujuvasti lomittain, limittäin ja päällekkäin, ja toinen käyttää sanaa ekosysteemi, toinen käyttää sanaa klusteri, tarkoittaen ihan samaa kokonaisuutta. Mutta vähän tällaisen niin teoreettisemman pohjalta, niin ekosysteemiero on se, että se ei välttämättä ole mitenkään sidottu sijaintiin. Eli ekosysteemi voi monialaiset niin eri puolilta olevat yritykset niin kuuluu samaan ekosysteemiin. Sitten toisaalta siinä on tämmöinen ratkaisukeskeisempi toiminta yleensä, että on joku tavoite ja sitten tehdään syvempää yhteistyötä. Eli mennään jo tällaisenkin voi olla tämän datan tiedonjakoa, yhteisiä innovaatioita, yhteisiä kehitystyötä. No okei, tällaista klusterissakin tehdään, että nämä ei ole mitenkään selkeitä nämä erot, mutta ehkä tämmöinen hyvä huomio siitä, että ekosysteemi on periaatteessa hiukan erilainen kuin klusteri, mutta toisaalta aika paljon päällekkäisyyttä ja tosiaan käytetään ne termejä vähän ristiin ja rastiin.
No Suomen meriklusterista on mukavasti sitä kuva, joka tuossa oikeassa yläkulmassa on, eli miten ne kytkeytyy, nämä eri toiminnot, joita on sekä siellä ihan merellä, on maalla ja sitten rannalla siinä vähän välissä, eli siellä kuitenkin monesti loppukäyttäjänä tai alkupisteenä on ne maalla toimivat teollisuus ja teolliset palvelut. No, rannalla on tietenkin satamat, siihen liittyvä lastinkäsittely, infrapuoli, mutta me myös ajatellaan, että telakkatoiminta on hyvin siinä rannalla olevaa. Ja sitten merellä on sitten nämä valmiit meriteollisuuden tuotteet, eli laivat kulkee siellä menee tavarat laivoissa, ihmiset laivoissa. Ja sitten on meriresurssien hyödyntäminen, mikä on tietysti viime aikoina saanut yhä enemmän painoarvoa, eli on sitten on tuulivoimaa tai sitten jotain tietysti niin kuin meren pohjasta löytyvää mineraalia tai muuta vastaavaa. Mutta tosiaan se, mikä yhdistää kaikkia tällä meriklusterin kuuluvia toimijoita, niin on, että ne on tavalla tai toisella meren liittyviä elinkeinoja ja ne muodostaa kokonaisuuden. Ja koostuiko kokonaiset yritykset tai sitten yritysten toiminnoista, jotka hyödyntäisi liiketoiminnassaan mereen liittyvää osaamista. Ja yritykset on sitten joko vuorovaikutussuhteessa toisiinsa tai sitten ainakin hyödyntää alalle syntyvää osaamista ja verkostoja. Ja julkisen vallan organisaatiolla ja toimijoilla niin on usein varsin merkittävä rooli tutkimus-, tuotekehitystyyppisestä ja koulutuspuolelta tietysti rahoitukseen myöskin. Ja sitten tämä klusteri Suomessakaan niin ei se ole mikään irrallinen muusta maailmasta erillä oleva, vaan päinvastoin tämä toimiala kokonaisuus on hyvin globaalia, niin se, että siellä globaalien markkinoilla ja toimintaympäristössä sitten voisi menestyä, niin tarvitaan tämmöisiä vahvoja ulkoisia suhteita. Veturiyritykset, niiden rooli on tosi tärkeä, kun puhutaan kansainvälisestä toiminnasta. Jossain ehkä nyt viime päivinä tai viikkoina niin näiden jäänmurtajatilausten kautta niin muutkin jopa niin kuin poliittisen tason ulkoiset suhteet voi olla hyvinkin tärkeässä roolissa. Mutta sitten meriteollisuuteen, merenkulkuun, satamatoimintoihin, niin yksityisen kuin julkisen sektorin liittyvät toimialat, niin ne muodostaa kolme pääryhmää. Ja tämän kuvan tuossa näkyykin jo siellä Sepon alkupuheenvuorossa ja oli mukavasti sitä modifioinut siihen niin kuin paikalliselle tasolle tuonut näitä yrityksiä ja toimijoita, jotka sijoittuu näihin. Oli kiva nähdä siitä, että mitä kaikkea on siinä Kokkolan seudulla. Tosiaan ne kolme pääryhmää tuolta meriteollisuus, varustamo, satamat, niin niiden ympärille sitten muodostuu tai kytkeytyy tämä koko kokonaisuus. Muutamia esimerkkejä. No varustamo tietysti on helppo, että siellä on laivayhtiöt, on sitten tavarankuljetuksessa tai henkilökuljetuksessa tai mitä nyt sitten merellä liikkuukin. Ja sitten taas mitä nämä muut liittyvät elinkeinot, niin siellä on sitten esimerkiksi laivaselvitystä, meklaritoimintaa, laivamuonitusta. Tässä kohtaa minun pitää kysyä, että näkyykö esitys siellä edelleen? Ei, se tipahti kyllä pois. No niin, tipahti pois siinä sen kuvanvaihon jälkeen. Okei, joo, nyt minulla meni hetkeksi ruutu mustaksi ja nyt mä epäilen, että se tosiaan ei siellä näy, niin minun täytyy ottaa tuosta nyt sitten katkaista sen verran ja ottaa uusi jako. Joo, se tipahti sen jaon pois. Joo, joku tuossa kävi tekninen. Niin, taas näkyy. Ja nyt näkyy ja sitten saa uudestaan tuohon. Esitysmode vielä, niin se on siinä. Kyllä, hetki vaan tuolta. Noin, sitten päästään jatkamaan. Toivottavasti ei toista kertaa tipahda sieltä. Niin oli sanomassa
muuhun merenkulkuun liittyvistä, niin tosiaan että esimerkiksi laivaselvitystä, meklaritoimintaa, muonitusta, satamat tietenkin itse satamayhtiöt ja sitten siellä muut satamatoimijat, satamaoperaattorit, varastointi, huolintaa ja niin edelleen. Sitten jos mennään toiseen suuntaan, vähän tämä meriteollisuus, niin siellä on sitten tietysti näistä suurista, jos ajatellaan Suomesta, niin tietysti Meyer, Turun telakan jättikokoiset risteilijät, niin se toisessa päässä, niin kuin se olikin lisännyt tämän veneteollisuuden, eli sitten tämä venevalmistus, mikä siellä Kokkolan seudulla on erityisen keskeisessä roolissa. Uusiutuva merellisen energian tuotanto tullut tosiaan, niin kuin tuossa vähän mainitsinkin, viime vuosien aikana hyvin merkittäväksi toimiala kokonaisuudeksi myöskin täällä Suomen rannikolla. Aikaisemmin tietysti jo tuolla Pohjanmerellä ja Tanskan vesille eteläisellä Itämerellä niin tuulivoimaloita, merituulivoimaloita rakennettu, mutta nyt sitten täälläkin se toiminta käynnistynyt ja laajenemassa. Erilainen muu merirakentaminen, vaikkapa noita satamiin johtavia väyliä, satamien laitureita, kaikkea sellaista, mitä siinä on. Ja sitten on nämä kaksi tämmöistä vähän liitännäisjuttuja. Julkinen sektori, kuvankin perusteella voi nähdä, että on merivartioston, merivoimat, mutta sitten toinen tärkeä puoli on tämä koulutus, tutkimustoiminta, kaikki siihen liittyvä, viranomaisia, Traficomin tyyppistä väylävirastoa, niin edelleen. Ja sitten erittäin tärkeänä tietysti luokituslaitokset, jotka toimii sekä varustamoilla että tuolla telakkapuolella. Hyvin keskeinen rooli. Ja kun on kyse tämmöistä hyvinkin pääomavaltaisesta toiminnasta, niin rahoitus ja vakuutuspuoli niin on erittäin tärkeää. Ja niin kuin noiden risteilijätilausten uutisointien yhteydessä, niin aina nousee esille nämä rahoitusjärjestelyt, ja kun puhutaan miljardiluokan kaupoista, niin siinä tarvitaan erilaisia rahoitus- ja vakuusjärjestelyitä. No, tämä alueellinen kattavuus. Eli Suomessa nyt on sellainen, se on tietysti vähän vaihtelee, miten määritellä, kuinka paljon näitä yrityksiä sitten yhteensä on, mutta nyt puhutaan noin 2,000 yrityksestä. Ja tuossa oikealla oleva Suomen kartta, niin siihen on sitten suhteutettu näitä punaisia palloja sen mukaan, kuinka paljon yrityksiä eri maakunnissa on. Ensimmäinen tärkeä havainto on, että Suomessa kaikista maakunnista löytyy vähintään muutamia meriklusteriyrityksiä. Pääpainot on pääkaupunkiseudulla ja Varsinais-Suomessa. Pääkaupunkiseudulla yli 1000 yritystä, Varsinais-Suomessa reilusti yli 500, ja sitten siellä seuraavana maakuntana on tuo Satakunta, ja sitten vähän tosiaan joka puolelta löytyy pikkasen erilaisilla tai niin kuin koko luokassa nuo pallot, niin osoittaa siitä, että mitä mistäkin löytyy. Ahvenanmaa on tietenkin tärkeä erityisesti tuon varustamosektorin kannalta, että se on hyvin varustamopainotteinen ja hyvin pitkät perinteet siellä. Sitten huomioita kartasta, että tosiaan yritykset on sijoittu sinne päätoimipaikan mukaan, tarkoittaa sitä, että monellakin yrityksellä saattaa olla toimintaa myös jossakin muissa maakunnissa kuin just tuossa ainoastaan, että ei välttämättä pelkästään siinä päätoimipaikan mukaan. Tämä tarkoittaa myöskin sitä, että pääkaupunkiseutu aina saa vähän ylikorostettua aseman näissä karttakuvissa, koska monet yritykset ovat sijoittaneet päätoimipaikkansa ja kotipaikkansa pääkaupunkiseudulle, mutta todellisuudessa niin kuin tuotannollinen toiminta, tutkimustoiminta, tämän tyyppistä, niin on hyvinkin painokkaasti muualla kuin just siellä, eli se antaa aina vähän vääristyneen kuvan. Ja sitten otin tuohon Keski-Pohjanmaan, niin siinä pohja-aineistossa, mikä on ollut käytössä noissa, mitä yliopistolla olen ollut itse tekemässä silloin tosiaan, mä olen 2003, eli silloin tehtiin ensimmäinen Suomen meriklusteritutkimus, ja siitä sitten useampia päivityksiä tehty, ja nyt entiset kollegat on jatkaneet siellä, niin katsoin sitä vanhaa listaa, niin siellä oli noin 25 yritystä, joiden kotipaikka
Keski-Pohjanmaalla. Ja tämä on mielestäni hyvä tässä myöskin keskusteluosiossa otetaan esille, että kuinka paljon pielessä tämä luku teidän mielestänne nyt on. Eli mä uskon, että siellä on kyllä yrityksiä enemmän, jotka kokevat ja ovat ehkä tulleet mukaan viime vuosina kuin vain tämä 25. Mutta tosiaan niin selkeä painopiste tämän 25 yrityksen joukossa niin on näissä kahdessa veneenrakennuksessa erittäin vahva monta yritystä, mitä siinä listassa oli suurimpina sieltä Finmaster Boats ja Kevatec on varmaan kaikkein tunnetuin näin sanotaanko tällä koko meriklusterin piirissä näistä vene kautta työvenerakentajista pari muuta ja sitten tietysti Kokkolan satama siellä erityinen yksi Suomen suurimpia satamia ja siihen liittyvät tietenkin tuo ahtausliike Rauhanheimo on todella merkittävä tekijä se alueellisessa meriklusterissa ja yksi pila Hinaus löytyy sieltä myöskin. Eli kaikki näitä eri päätoimialaryhmiä, kun tuon Hinaus-varustamo tietysti voi vähän laittaa sen sekä että satamapuolelle, totta kai keskeisessä kiinteässä yhteistyössä siellä ja palvelua satamalle tuleville laivoille ja lähteville, mutta totta kai Hinaus on myöskin sitten ihan oma varustamonsa. Et sellainen tuo alueellinen kattavuus, ja se on aina korostanut näissä, että on tosi merkittävää, että vaikka totta kai meriklusteritoiminta on tässä rannikkopainotteista, niin löytyy ympäri maata myöskin ihan tuonne Lappia myöten, ja Lapista löytyy toki Meri-Lappi ja suorat satamakytkökset, mutta sitten myöskin tuonne Itä-Kainuuseen ja Pohjois-Karjalaan myöten. No taloudelliset tunnusluvut, eli nyt uusimmat luvut on vuoden 2023, eli viime vuonna Turun yliopistossa päivitetyt, niin en lähde käymään nyt mitään yksityiskohtaisesti läpi, mutta tämä antaa hyvän kokonaiskuva kuinka paljon, eli yhteensä puhutaan noin 2000 yrityksestä, eli nämä on osakeyhtiömuotoisia yrityksiä, jotka on toimittaneet nämä tilinpäätöstietonsa kaupparekisteriin. Nyt siellä voi jossain kohtaa laskettu, että ehkä 3000 yhteensä, kun kaikki pienet avoimet yhtiöt ja toiminimet ja muut lasketaan mukaan, mutta tuo on nyrkkisääntö, että noin 2000 yritystä, joista noin puolet toimii meriteollisuuden parissa ja loput sitten jakautuu näihin muihin päätoimialaryhmiin. Tämä luokka muut meriklusteria palvelevat toiminnot käsittää yrityksiä, joita ei niin kuin suoraan voi sijoittaa niin kuin mihinkään ensisijaisesti toimivaksi noissa päätoimialaryhmissä, vaan palvelevat sitten vähän kaikkia. Ja kokonaisliikevaihto 17,3 miljardia euroa ja työllistävyysvaikutukset henkilöstöön määrättäisiin merisegmentin toiminnassa. Eli tämä on myöskin tärkeä havainto ja huomio tästä taulukosta, että näiden yritysten kokonaisliikevaihto ja kokonaishenkilöstömäärä on vielä tätä selvästi suurempia, mutta tähän on arvioitu se määrä. Osittain tehty kyselytutkimusta yrityksille, kuinka iso osa heidän liikevaihdosta ja henkilöstöstään työskentelee siellä merisektorin puolella, niin noin 46 500 henkilöä, eli siitä jos vähän pyöristää, noin helposti muistaa, noin 50 000 työllistyy suoraan näissä merisektorin toiminnoissa, ja näistä noin 30 000 sitten on meriteollisuuden puolella ja 10 000 varustamo merenkulkuelinkeinojen parissa ja 5 000 satamatoiminnoissa ja reilu 1000 sitten noissa muissa toiminnoissa. Ja miten tästä on kehittynyt vuosien mittaan, eli tässä on aikasarja vuodesta 2007 alkaen aina tänne 2023, ja alin vihertävän sininen pylväs on meriteollisuuden osuutta, merenkulkuelinkeinot on tumman sinisellä, satamatoiminnot vaalean sinisellä ja sitten pieni punainen hattu aina näiden pylväiden päässä, niin se kuvaa sitä muita toimintoja. Tästä oikeastaan oleellisimmat, ja näkyy muutama pudotusvuosi, eli 2008 jälkeen globaalinen taantuma, pörssiromahdusta ja muuta. Siitä aika pian elpyminen. Sitten tulee tuo 2020, eli koronapandemia, jonka vaikutukset Suomessakin oli hyvin voimakkaat
koko meriklusteri. Ja sitten meriliikenne kärsi siinä kohtaa varustamoelinkeino kaikkein eniten, kun matkustaja-autolautat pysähtyi pitkäksi aikaa pääosin muutamia linjoja lukuun ottamatta niin satamiin ja sama se heijastui meriteollisuuden puolelle. Siellä vähän yhtään tilauksia ei peruttu, mutta toimituksia vähän siirrettiin ja uutta ei ihan siinä kohtaa tullut. Mutta sitten se, mikä on erityisen positiivista, niin nähdä, miten nopeasti Suomen meriklusteri niin kun pääsi taas kasvu-uralle tuon pandemian jälkeen, eli etenkin nämä pari viimeistä vuotta, mikä tuosta oli 22-23, niin se kasvu on ollut todella reipasta, ja nyt on tosiaan ylitetty jo hyvin vahvasti noin pandemia edeltäneet luvut. Ja mikä myöskin näkyy tuosta, että tuo satamatoiminta osalta on ollut hyvin samanlainen, siellä ei oikeastaan kehitystä, muutosta ei ole tapahtunut suuntaan eikä toiseen, mutta sitten tuo varustamopuoli palasi tuohon koronaa edeltäneeseen aikaan, ja sitten tuo meriteollisuuspuoli on sitten porskuttanut tuolla hyvinkin reippaasti eteenpäin. Tietysti iso kunnia tästä kuuluu noin Meyerin risteilijätilauksille, ne on ollut tässä, mutta ei yksistään ne, vaan koko meriteollisuusala on kasvanut kyllä reippaasti viime vuosina. Ja tästä on tullut nyt hyvinkin, ja nyt ihan mitkä ei vie näistä tilastoista, nämä kaikki uudet tilaukset, mitä on tullut, niin sanotaan, että meriteollisuus on kyllä tällä hetkellä Suomessa hyvinkin loistava toimialakokonaisuus, kun muuten tulee enempikin synkkiä talousuutisia, niin siltä puolelta niin vetovoimaa on. No mitä tämä toimintaympäristö sitten on tässä muuttunut ja muuttumassa, niin siitä muutama havainto. Eli lyhyellä aikavälillä, tämä on tietysti aina se, että nämä vaihtelevat tosi paljon eri alaryhmien ja yksittäisten yritysten välillä, mutta se mikä yhdistää kaikkea on se, että suhdanneherkkyys on tosi isoa meriklusteritoimialalla, koska ollaan hyvin riippuvaisia globaalista markkinatilanteesta. Risteilyalusten rakentaminen oli ennen tätä pandemiaa, niin siellä oli ennennäkemätön buumi, mutta sitten pandemia aiheutti siihen taukoa, mutta niin kuin tuossa äsken tuosta Suomenkin kartasta tai pylväiköstä näkyy, niin se on todella nopeasti elpynyt siitä, ja varsinkin tuo Karibianmerellä päämarkkina-alueella, missä nämä isot risteilyvarustamot operoi, niin se on mielestäni ihan uskomattoman nopeasti, koska se on jo ylittänyt selkeästi pandemia edeltäneen tason, ja sen takia myöskin noita laivatilauksia sitten on tullut kaikille ne telakoille, jotka noita risteilyitä rakentaa, ja siinähän tietysti Meyer Turku on hyvin vahvana toimijana, ja niin kuin tuossa hiljattain just kuultiin, niin taas uusi tilaus vahvistui, ja sitten pari optiota päälle, ja vielä tämmöistä pitkäaikaista yhteistyösopimusta tuon Royal Caribbeanin kanssa tuonne 10 vuoden aikajänteellä, niin näyttää sillä toimialalla erittäin hyvältä. No, toinen suomalaisen meriklusterin laivarakennuksen osalta vahvuutena on tietenkin tämä arktinen osaaminen, ja se on ollut hyvin pitkäaikaista osaamista ja vahvuutta. Nyt on tämä jäänmurtaja-aloite, mitä USA ja Kanadan kanssa tämä Ice Pact solmittiin, ja sen jälkeen tulleet sitten jäänmurtajatilaukset niin ensin Kanadaan kuin nyt sitten tämä USA:n tilaukset, niin tämä on todella tietysti saanut paljon medianäkyvyyttä ja on erittäin merkittävä asia. Tästä turkulaisena tietysti aina muistuttelee siitä, että nämä 4 jäänmurtajaa, mitä nyt Suomessa tämän hetkisen tiedon mukaan tullaan rakentamaan, niin niiden niin kuin tilauksen arvo tulee vastaamaan suurin piirtein yhtä tämmöistä isoa loistoristeilijää, mitä Turun telakka rakentaa, mutta todella tärkeä tietysti kokonaisuuden kannalta ja ennen muuta sitten niin Rauman ja Porin seudulle kuin pääkaupunki Helsingin telakalle, niin, ja sieltä sinne taas nämä vaikutukset välittyy niin koko tähän meriteollisuuden verkostoon. On uusia mahdollisuuksia ja sitten myöskin työvoimatarvetta, ja tämä on itse todella iso haaste saada tätä riittävästi tekijöitä. Osaavaa työvoimasta on niin kuin jatkuvaa pulaa ihan perustasolta, siis suorittavasta hitsareita. Turun telakka kaipaa koko ajan, mistä saadaan lisää ihan hitsareita, koneasentajia, sähköasentajia ja niin edelleen, mutta toisaalta myöskin sitten sinne laivainsinöörin puolelle ja toimihenkilöpuolelle kaikkea niin
jatkuvaa rekrytointitarvetta on ja tilanne tosiaan parannuva tilauskirja tarkoittaa myöskin, että haasteita vielä lisää, että saadaan näihin kaikkiin tekijöitä. No varustamotoiminnan puolella niin tietysti nämä vaihtelee aina eri merkityssegmenttien erilaisten merkkinätilaitteiden vuoksi. Mutta kokonaisuutena tai kaikkia kattavana on täyttänyt erilaiset lisäarvopalvelut, elinkaarimallit, eli niiden merkitys kasvaa. Vaikkapa Wärtsilä moottorit yhtenä esimerkkinä, että se että uusien moottoreiden myynti ei enää ole suurin osa liikevaihtoa, ei tule niistä, vaan tulee siitä elinkaarimallista, eli huoltosopimuksista ja sitä kautta vuosien jopa vuosikymmenten kestävästä jälkimarkkinoinnista. No, uudet energiaratkaisut on ollut paljon esillä ja ne on tietysti monella tavalla. Mä otin tähän ihan lyhyesti ajatuksia herättämään myöskin ne, eli miten tuon laivapuolella, miten fossiilisia polttoaineita, niissä ensiksi siirryttyy vähän päästöisempiin, kuten tuohon netettyyn maakaasuun. Se on toki fossiilinen, eli se jää enemmänkin tämmöisessä väliaikaratkaisuksi, siirtymävaiheen ratkaisuksi kohti mentäisiin biopolttoaineita, on ne sitten biokaasua, biodieseliä, metanoli, ammoniakki, tässä erilaisia, joita nyt parhaillaan on jo käytössä. Etenkin tuo metanoli on saavuttanut muutamia varustamoiden, esimerkiksi ruotsalainen Stena-varustamo on tässä hyvinkin aktiivinen ollut. Ammoniakissa on taas riskinsä myrkyllisenä aineena, ei ainakaan matkustajalaivoihin mielellään sitä polttoaineeksi oteta. Akkuteknologia edistyy hurjaa vauhtia, on hybridiratkaisut, vaikkapa Vaasasta tai Aurora Botnia, niin siinähän käytetään, jos satama on tulla satamassa lähtiessä, niin akkuja sähkökäytöllä mennään ja nythän sitä akkujen koko ollaan siellä kasvattamassa, eli pitempäänkin matkaan Viking Linella projekti käynnissä, jossa selvitellään Helsingin Tallinnan välisen lautan tai uusien lautteen rakentamista, jossa ne tulisi operoimaan täysin akkuteknologialla sähkökäyttöisinä. Tämä kehitys menee aika kovaa vauhtia eteenpäin. On polttokennoja ja vetyratkaisuja. Sitten on siinä polttoainekulutusta vähentävinä ratkaisuja, esimerkiksi nämä Flettner-roottorit, mikä tuossa ylimmässä kuvassa oli Norse Powerin vanha keksintö, mitä Norse Power on tässä vienyt uutena tai uudistettuna versiona. Ja onhan tuossa nyt nostettu esille pitkän hiljaiselon jälkeen myöskin, että entäpäs ydinvoima, olisiko siitä myöskin alusten energiaratkaisuksi. Ja sitten tämä uudistuva ja merellisen energian tuotantopuoli, tuulivoimat työllistää paljon suomalaisiakin toimijoita sekä siellä suunnittelupuolella, rakentamispuolella, huoltopuolella, kuvassa Turkulaisen meriauran alus huoltotoiminnassa tuulivoimakentillä. Ja pienenä, ei kovin merkittävä, mutta aina mukaan myöskin tämä aaltovoimankin kehittely on käynnissä. No mitkä sitten on ne vahvuudet ja haasteet, niin meillä on hyvät verkostot niin kansallisesti kuin kansainvälisesti, erittäin vahvaa projektiosaamista, on paljon saatu kustannustehokkuutta digitalisaatiosta, automaatiosta, robotisaatiosta, on näitä erikoistuneen nissejä, mainitsin tuossa aikaisemmin risteilyrakentamisen ympärille, toisaalta arktisen puolelle ja sitten kolmantena taas omana pienempänä, mutta erittäin merkittävänä näiden veneiden ja luksusjahtien rakentaminen, mikä erityisesti Pohjanmaan alueella on hyvin merkittävää. Ja logistiset kokonaisratkaisut, palveluliiketoiminta, elinkaarimallit. Tärkeimmät uhat, riskit risteilybisneksen puolella, rakentamisen puolella on ollut se, että miten sitä Kiinan nousu. Se on onneksi niin kauan kuin tässä aika pitkään tämä on ollut niin kuin uhkalistalla, mutta tuntuu, että se onneksi meidän näkökulmastamme niin aina siirtyy vähän kauemmas se, että ei sitä onneksi noin monimutkaisten isojen vaativien projektien siirto ei ja niiden omaksuminen ei ihan helposti ole. Se on semmoista erityisosaamista, mistä voimme olla täällä erityisen ylpeitä, että pystytään ratkaisemaan ja rakentamaan
rakentamaan tuommoisia valtavan kokoisia ja monenlaisia palveluja sisältäviä aluksia. Koulutuksen leikkaukset on tietysti aina sellainen, miten riittää niitä osaajia ja miten saadaan kehitystä eteenpäin. Suhdanteisiin kauhean paljon ei pystytä itse vaikuttamaan, se on enemmän mihin joudutaan sitten reagoimaan, ja samoin kuin nämä globaalit markkinat ja kaikenlaiset häiriötilanteet, niin ei toki ole edesauttamassa suotuisaa kehitystä. Sitten sinne lopuksi vähän, että mitä mä olin tähän pohjustanut oikeastaan keskustelun pohjaksi, että miten sitten Kokkola-seudulla eteenpäin. Niin mä näkisin tosi tärkeänä, ja mihin tämä teidän hankkeenne nyt on ymmärtääkseni hyvinkin just tähän tarttunut ja hienoa niin, eli miten tätä paikallista klusteria vahvistetaan. Ihan se klusterin olemassaolo, tietoisuuden levittäminen myöskin sillä alueella, että varmaan paljon yrityksiä, jotka eivät mitenkään ole kokeneet ehkä olevansa osa sitä klusteria. Ja yksi tärkeä juttu on erilaiset verkostoitumistapaamiset, työpajat, niin kuin nyt tässä on parhaillaan käynnissä, eli tuodaan näitä toimijoita yhteen ja voidaan sitten, että hetkinen, ihan niin, tekin olette mukana ja niin, ja miten voitaisiin sitten yhteistyö siitä kehittää. No sitten mä sanon, että yksi tärkeä on aina tämä, että mikä on se omat vahvuudet, eli kyllä ne fokusoidut toimialat siinä on sellaiset, joiden ympärille kannattaa lähteä niitä kehittää eteenpäin. Eli just tämä huvivenesektori, jahdit, pienemmät veneet, mutta sitten toinen on se työvenesektori, mitä tietysti Kevatek siellä edustaa, niin, koska sitten sieltä tulee sitten myöskin niitä yhtymäpintoja, mahdollisuuksia sitten taas tämmöisiin kuin suurempiinkin isompikin alusten johonkin osatoimituksiin kautta vaikka sisutusratkaisuja ja näin edelleen. Eli tämä omien vahvuuksien analysointi, se on yksi sellainen, että pitää niin lähteä siitä liikkeelle, että mitä se on, mitä täällä oma firma tekee, mitä nämä muut tällä alueella tekee, miten saada niitä edelleenkin vahvistettua ja sitten kehitetty sellaiseen suuntaan, jossa voidaan sitten lähteä yhdessä tai erikseen niin sitten uusillekin markkinoille. Sitten mä lähtisin rakentamaan näitä yhteyksiä tänne Lounais-Suomeen ja pääkaupunkiseudulle näihin vahvimpiin meriklustereihin. Eli veturiyrityksen tietenkin keskeisessä asemassa siinä päästä siis näihin paikallisiin veturiyrityksiin, mitkä täällä toimii, niiden kanssa tekemisiin, toimittajaverkostoihin mahdollisesti mukaan. Ja tosiaan se, että miten sitä nykyistä osaamista ja tuotepalettia voisi hyödyntää joko sellaisenaan tai kehittää niin, että sitä voisi päästä niin kuin sillä näiden isompien alusten toimittajaverkostoon mukaan, koska täällä on niin kuin jatkuva tarve esimerkiksi omalta seudulta, niin tämä Meyer Turulla, että tässähän on tehty me yhdessä Meyerin kanssa ja sitten ollut Turun yliopiston Merimerkit-hanke mukana, niin tämmöisiä hiilineutraali horisonttikiertueita. Mä en itse valitettavasti ollut Pohjanmaan kiertueella mukana, mutta sielläkin on käyty ja tuotu tätä paikallista verkostoa ja paikallista tarvetta täältä esille, että miten kannustetaan yrityksiä olemaan aktiivisia tähän suuntaan myöskin. Ja nämä uusille markkinoille tosiaan se, että yhdessä vai erikseen, niin totta kai aina on niin kuin tilanne ja tuote riippuvaista ja kohtaista, mutta nyrkkisääntönä voi sanoa, että niin kuin yhdessä on aina helpompi päästä isoihin projekteihin mukaan. Ja sitten jos haluaa kansainvälisiin markkinoille, niin ilman muuta yhteenliittymät tai jonkin ison yrityksen mukana tai sellaisen yrityksen mukana, joka jo siellä toimii nämä kansainvälisillä markkinoilla, niin se on se keino, että harvoin niin kuin pieni yritys voi suoraan hypätä. Totta kai taas on se, että jos on joku tietty erityistuote tai palvelu, niin mahdollista on, mutta helpompaa se on yhdessä. Ja tuohon näitä isojen telakoiden verkostoja, niin se on nimenomaan just niiden verkostojen kautta, on sitten niiden kokonaistoimittajien kautta tai sitten seuraavan tason alihankkijoiden kautta. Että kyllä niin suuret telakkayhtiöt, niin kyllä sanotaan niin, että se on hyvin vaikeaa niin kuin pienen toimittajan päästä suoraan siihen niin kuin
telakan toimittajaksi, mutta taas huomattavasti helpompaa päästä sinne verkostoon ja sitä kautta mahdollisesti kasvaa siellä isommaksi toimittajaksi. Mutta näitä voidaan tuossa keskusteluosuudessa niin mielellään käydään lisää sitten keskustelua näistä ja vastailen kysymyksiin. Mulla on tuossa loppuna ihan vain tuonne yhteenveto, että kun tämä esitys tulee jakoon, niin sieltä voi vähän kerrota, mitä kaikkea. Että merkittävästä liiketoiminnasta toimialakokonaisuudessa on todellakin kyse, on suuri työllistäjä ja kasvava ala. Ja tämä monimuotoisuus on tärkeää, tasainen suhdannevaihteluja, ja myöskin sekin on monelle yritykselle tärkeää, on niin sekä vähän tukijalkoja maapuolella että meripuolella. Ja meillä on hyvin vahvaa projektiosaamista. Näin, tässä vielä löytyy mun yhteystiedot, ja mun puolestani niin alustus oli tässä, ja nyt mielelläni vastailen kysymyksiin ja osallistun keskusteluun. Kiitoksia.